Tervetuloa tänne Olympiastadionin piha-alueelle. Ja nyt kuten tässä nyt sitten kuvasta näkyy, niin täällä on aikamoinen lumikaus. Se ei nyt välttämättä tässä sijainnissa nyt niin merkittävä ole, mutta tuolla ainakin tuolla lähiöissä niin se on se lumitilanne aika kaoottinen, että se on tuossa meidänkin alueella niin se tietty kadunpätkä ja tienpätkä, niin se on niin tukossa, että siinä on niin kuin jatkuvasti ambulanssit kiinni. Sitten siellä on taksit, jotka kuljettaa siinä on lähellä semmoiset hoitopaikat, niin kuljettaa niitä asiakkaita. Niin jotain tarvitsisi tehdä niin kuin tämän asian eteen, että ei päästä nyt, koska nyt on ilmeisesti torstaina on tulossa lisää lunta. Ja tänäänkin vähän tuossa pyrytti ja samoin eilen. Mutta tosiaan niin sellainen huomio nyt tästä. Tämähän on todella loistava juttu, että on saatu tämä peruskorjaus tähän pisteeseen, mutta sitten tähän peruskorjaukseen liittyen niin tänään julkaistiin ne lopullinen hintalappu tälle rempalle, eli tämä remonttihan käsitti, että tässä on niinku peruskorjausta ja sitten tuolla on myös uutta rakennetta, ja se hintalappu on siis 340 miljoonaa nyt sitten vahvistettu. Ja tässä oli selityksenä se, että silloin aikoinaan kun tätä päätöstä tehtiin, niin ei osattu ottaa huomioon tämmöistä rakennuskustannusindeksiä. Ja sitten sen johdosta nyt sitten reippaasti mentiin yli. Mä palaan kohta siihen näihin ylitysasioihin tarkemmin, mutta kerrottakoon nyt sitten stadionista sen verran, että tää on nyt sitten kansainväliset mitat täyttämä monitoimiareena. Tuossa on pääliosassa maanpäälliset osat. Siinä on tehty mittava peruskorjaus. Ja sitten tuolla maan alla, niin sieltä löytyy uusia tiloja ja harrastaja toimistotilaa. Näitä tarkempia tietoja näistä uusien tilojen neliöistä tai kuutioista mulla ei ole, mutta palataan niihin sitten vaikka myöhemmin. Tosiaan niin tämä aukesi tuossa viime vuoden heinäkuussa, ja sitten elokuussahan täällä oli aikamoinen yleisö pääsi tänne tutustumaan ja sai hyvän vastaanoton koronavuodesta huolimatta. Ja siinä mielessä tietenkin nyt sääli, että tällä hetkellä toi yleisöpuoli, avoin puoli yleisölle, niin se on suljettu nyt sitten tammikuun loppuun asti just tästä tartuntatilanteesta johtuen. Mut mennään nyt siihen valtuuston päätökseen 2014. Eli tässä on nyt hyvin tyypillinen esimerkki siitä, että kun näitä kuntahankintoja, että hyvin niin kuin ihan poikkeuksetta niin nämä myydään valtuustolle x eurolla, ja sitten se todellinen kustannus, kun sen kertoo 3,14 eli likiarvolla, niin päästään noin niin kuin suurin piirtein oikeaan mittasuhteeseen, eli niin kuin tässäkin tapauksessa. Mä en nyt muista sitä alkulähtötilannetta, mutta voisin tästä nyt arvata, että se oli joku 150 miljoonaa, kun se myytiin silloin valtuustolle, ja valtuusto teki siitä sitten päätöksen. Ja nyt sitten toi todellinen hintalappu, siis tuo 340 miljoonaa. Sitä en tiedä, että millä osuudella sitten valtio on tässä mukana, mutta joka tapauksessa maksajaanhan me tiedämme. Helsinkiläiset veronmaksajat.
No, mut joka tapauksessa niin tää on niinku tyyppi esimerkki siitä, että miten näitä päätöksiä viedään ja miten niitä sitten tarkastellaan siellä päätöksenteon vaiheessa. Ja tota, nyt kaikilla teillä on sitten oiva mahdollisuus muuttaa tämä tilanne, että tämän tyyppisiä niinku investointipäätöksiä ei tehdä sitten tämän uuden valtuuston myötä. Ja mä tuun ainakin itse tekemään kaikkeni, että ja lähtökohdat on omalta osaltani hyvät, koska mä oon saanut teknistieteellisen koulutuksen, niin tarkastella myös sitten tämän tyyppisiä hankkeita ja ottaa vähän sitä tulevaisuutta huomioon. Kuin sitten, että jos vertaa sitä, että mitä tämä valtuusto 2014, niin kuin, miten se käsittely oli siellä käynyt ja kuinka se myytiin sitten valtuustolle päätöksentekoon asti sellaisella hinnalla, joka ei sitten toteutunut. No, mutta joka tapauksessa niin tämän stadionin nämä talousvaikutukset, nämähän on mittavat, eli tämä tulee tulevaisuudessa työllistämään 1150 henkilöä. Ja sitten ihan täällä kaupungin tasolla niin toi talousvaikutus on tuommoinen 130 miljoonaa ja sitten aluetasollakin 80 miljoonaa. Eli kyllä tämä sitten pitkässä juoksussa niin tulee sitten menemään plussan puolelle, mutta kivahan tätä oli seurata. Tuossa harrastan vesijuoksua, niin tuossa mäen päällä tuolla uimastadikalla, niin siellä aina kesäsin käyn kuntosalilla ja sitten vesijuoksemassa, niin seurailin tätä remontin edistymistä sitten tuolta stadionin toiselta puolelta. Tosiaan niin tää on ihan mielenkiintoinen kokonaisuus ja tosiaan niin kun tässä on nyt sitten kaikki elementit siihen, että me saadaan niitä hyviä tapahtumia tänne. Ja jos mä oikein ymmärsin sieltä stadion.fi-sivuilta, niin 2021 on puukattu täyteen yleisötapahtumia. Ja mikä sen mukavempaa, kun saadaan vähän hyvää fiilistä tänne Helsinkiin. Ja just kun on sitten tämmöiset puitteet niin järjestää näitä tapahtumia, niin onhan tää ihan loistava juttu. Mutta hei, tässä nyt tällä erää tämän päivän ehdokkaan kuulumiset. Lähetellään taas sitten huomenissa lisää tietoja täältä ja pyrin tosiaan käymään tuolla aina paikan päällä ja vähän kertoilemassa niitä tietoja, mitä itse tiedän niin kuin kaupungin toiminnoista ja yksiköistä ja sitä kautta myös sitten käsittääkseni vakuutan sitten äänestäjäni sitten äänestämään minua, koska näissä on kuitenkin hyvä tietää nämä suuruusluokat, kun tehdään näitä päätöksiä niin kuin jatkossakin, että millä hehtaarilla mennään. Ja ei näitä aina voi ohittaa olankohautuksella tämän tyyppistäkään ylitystä, mutta ainakin selitys oli uskottava siellä nettisivulla, kun sanottiin, että rakennuskustannusindeksi ja sitten tämä vaativuus tässä peruskorjaushankkeen aikana ja ne yllätykset, mitä siellä sitten oli tullut just esimerkiksi ton maanalaisten tilojen rakentamisen yhteydessä. Mutta hei, täältä ehdokas Ekvist stadionin areenalta kiittää ja kuittaa ja palataan huomiseen. Moi!